Tällä lavalla tullaan seuraavaksi näkemään Try Not To Laugh. Raikuvia aplodia saattelemana toivotetaan lavalle Miklu, Tinkerbell, Nami Collins, Henkka, Ilta sekä Riku Nieminen. Iltapäivää. Mahtavaa. Tulkaas tänne näin. Vähän ääntä heille! Loistavaa. Nyt mä pääsen toteuttamaan mun unelman, nimittäin tää on vuoden Tubecon hahmokisa. Ja te olette tuomareita, te tulette huutoäänestyksellä äänestämään, kuka heistä on vuoden Tubecon hahmo, ja minä pääsen haastattelemaan heitä, koska mä olen yleensä aina ollut siinä sketsihahmon roolissa, joten minä pääsen toteuttamaan unelmani ja kysymään heiltä mitä pyöristyttävimpiä kysymyksiä. Mutta ensimmäiseksi, koska mä en valitettavasti, mä tubetan, mulla on sellainen kanava kuin Riku Doing Stuff, joka tapauksessa loistavaa, kiitos. Mä en kato hirveästi Suomi tubee. Mun täytyy kysyä teiltä, että ketä te ootte ja että mistä te tuutte niin kuin henkilökohtaisesti ja mitä te teette teidän tubessa. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon kysynyt teiltä ne kysymykset, niin menette tuonne valmistautumaan, niin siinä järjestyksessä tuutte sitten hahmona tänne. Sä oot tässä ensimmäisenä, koska sä oot lyhyin. No joo. Kyllä mäkin olen. Mutta jotta tää olisi edes remotely funny, niin mä teen tämän munamiehen äänellä. Eli... No niin! Rakas tubettajaystäväni, kuka sinä olet ja mistä sinä tulet? Minä olen Tinkerbell. Mä oon Tinkerbell ja mä tuun Tampereelta. Minkälaisia videoita sinä teet? Mä en osaa ottaa sua nyt vakavasti oikeesti. Älä huoli, ei mun vaimo kautta mua vakavasti ennen. Kysymys oli videoista. Mä kai teen lifestyle-tyyppisiä videoita, eli omasta elämästäni ja harrastuksista ja sen semmoista. Kiehtovaa! Mene valmistautumaan! Hyvä! No niin, kuka sinä olet? Mä oon Ilta, hei! Minä olen aamu-uninen, joten sinä olet tubettaja minun mieleeni. Kiitti, paitsi että mä en ole valitettavasti tubettaja. Aha! Hups! Onks mä väärässä paikassa? Et ole, sinä olet juuri ihan oikeassa paikassa. Kuka sinä siis? Mitä sinä teet? No mä soitan suutani eli laulan. Osaatko laulaa minun hittikappaleeni Pomppufiilis? Osaan. Lauletaan yhdessä. Okei. Okay. Niin. Minulla on pomppufiilis, hei ota minut kiinni tai jotain. Yleisö tietää paremmin ne sanat kuin sä. Okei, sori. Kiitoksia. Mene valmistautumaan. Hei, kuka sinä olet? Minun nimeni on Miranda. Aika hyvä. Sinne päin. Mitä? Sinne päin. Mitä sinä teet? Minä tubetan. Minkälaisia... Nyt tää on outoa. Tää on vaan outoa. Tää on pelkästään vain ainoastaan outoa. Okei. Okay. Minkälaisia videoita sinä teet? Kaikenlaisia videoita, ja mä osasin ton äänen paremmin. Kyllä, totta kai. Kaikki osaa. Niinhän ne kaikki sanoo. No mutta, oletko jo tilannut minun Oletko jo tilannut mun kanava Riku Doing Stuff? Jos sä follaat takas. Okei, sovitaan näin. No niin, mene valmistautumaan! Hei! Aha! Moi! Kuka sinä olet ja mitä sinä teet? Okei, mä lopetan. Siis tosiaan mä oon henkkäremies. Mä teen myös YouTube-videoita. Mahtavaa! Minkälaisia YouTube-videoita sinä teet? Kaikenlaisia. Sieltä löytyy mitä tahansa. Ehkä My Day on se niinku pääsääntösi, mutta sit mä yritän olla hauska, mutta mä en oikeesti oo hauska. Mayday! Onko sinulla joku hätää, kun sä sanot Mayday? Joo, on. Menepä sinne sitten hätäätymään. Hei! Hei, kuka sinä olet? Minä olen Miklu. Ei. Miksi nuo ihmiset kiljuvat? En ole ihan varma. Meitä heitettiin juuri fidget spinnerille. Ei tämä nyt niin huono show ole. Ei tämä nyt niin huonoa, come on. Millaisia videoita sinä teet?
No, mä teen vähän kaikenlaisia videoita mun elämästä. En mä siihen yhtään syvemmin. No niin, menen valmistautumaan, okei. Okay. Yes. No niin! Ai ai! Onko suosikkia? Onko suosikkia? No ottakaa sitä hahmoa nyt kuitenkin. Kyllä se hahmo on se juttu, mikä on niinku tärkeä, eikä se, että mitenkä paljon sillä on follaajia nyt. Okei, antakaa chanssit myös muille kuin Miklolle. Ei kai siinä. Nyt päästään toteuttamaan meikäläisen unelmaa, eli mä pääsen nyt tässä sitten kuule haastattelemaan ensimmäistä Tubecon hahmoa, joka onko valmis? On valmis. Hyvät naiset ja herrat, annetaan raikuvat aplodit. Tubecon hahmo kilpailija numero 1! Hei. Moi. Mikä sun nimi on? Meemi. Anteeksi? Meemi. Jas. Meemi. Mitäs meemiä sä esität, vai oot sä vaan meemi? No siis kun asia meni näin, että mun porukat vähän niinku halus olla nykyaikaisia, mut siis ne halus Meeri, mut ne ajatteli, että jos mulle tulee R-vika, niin sit musta tulee Meeli, ja se olisi tosi noloa. Ja sit ne oli silleen, että ei vitsi, tää meemi on joku uusi nimi, koska sitä kaikki hokee. Niin sit minä Parka sain meeminimen. Oi. Onko sulla harrastuksia? No, vähän nimisidonnainen tää mun harrastus on varmaan, mutta nettiä selailen aika paljon. Joskus vähän pimeille puolille sattuu menee, mutta siitä tulee kotiarestia sitten. Okei. Okay. Onko sulla jotain hokemaa? Tai jotain mottoa? Mikä? Motto eli hokema, joka mielellään hahmolla voisi olla. Jaa. Hyvät naiset ja herrat, annetaan aplodit meemille! Kantaan mikki seuraavalle. Ja seuraavaksi otetaan sisään Tubecon hahmo kilpailija numero 2! Teille jäi takki sinne. Kiitti. Kerrankin kun siis sai pukea mitä haluu, niin mä puin niin paljon kuin mä kerkesin. Enkai sä Turusta vaan oo vai? En minä Turusta, mä oon Jyväskylästä. Jyväskylästä, no niin. No mikä on Jyväskylän Tubecon hahmon nimi nyt tällä? No siis te ette kaikki tunne mua, mutta jos te tuntisitte, te tietäisitte, että mulla on maailman hauskimmat vitsit. No hei, annas paukkua, yksi vitsi koko kansalle. Sori, mä tarvin vähän poistuta. Ja tää on sit tämmönen naurukalu, eli mä tykkään nauraa heti kun tää tälleen. Jos teitä ei naurata, niin kun mä teen näin. Niin teidän pitää nauraa teko nauruun vaikka sit joka. Koska ilman nauruun mä en saa sitä energiaa tänne, okei? Okay? Ootteks te messis? Okei. Okay. Tää on mun lemppari vitsi. Okei. Okay. Mä kerron tän minä muodossa. Vaikka tää ei tapahtunut mulle. Mä menin kerran vessaan. Siellä oli kyltti. Oikeesti mä tarvin kaikkien korvat. Siellä oli kyltti vain WC-paperia pönttöön. Sen alle oli kirjoitettu. Entä kakka? Otanko mukaan? Ja? Naurakaa! Thanks. Koska kelatkaa, kun sä otat sen pökäleen sieltä pöntöstä, kun sä et voi laittaa sitä sinne. No niin! Kiitti. Tästä se lähtee. Kiitti. Ylöspäin on tie. Eiks näin oo just? Oliko sulla nimeä? Sori, mä en... Joo, Ilta. Ai kun niin! No se voi olla vaikka kakkailta sitten. Selvä. Eli kakkailta, antakaa isot aplodit kakkailalle. Kiitos, moikka! Ja toivotetaan tervetulleeksi sitten. Jahas, nyt mentiin vessaosastolle. Annetaan isot aplodit. Tubecon hahmo, kilpailija numero 3! Kuka sieltä tulee? Ai niin, mulla on oma mikki. Siis minä olen joulumuori ja minä haluan oppia mahdollisimman monta uutta harrastusta. Onks tää
hobby horse vai mikä sitä? Joo, niin, jotain tämä on sun uusi. Keppiheppa ja kokkaus ja vloggaus ja hippeily. Mä en tiedä, onko se harrastus. Haluaisit sä näyttää, että miten se heppailu sujuu? Mä voin vaikka pitää mikkiä. Kuvaa. Joo, mä voin kuvata. Sulla on ihastuttava hiustyyli. Mistä tää juontaa? Onko sulla joku lempikampaa, jolle sä meet? Siis mä ajattelin, että mä olisin niinku kauneuskanava. Mä tein tänään tämmösen mahdollisimman hienostuneen kampauksen. Joo, mä olen hyvin kateellinen tuosta kuontalosta. Saisin niin. Mä kokeilla sitä? En. Okei, ehkä myöhemmin. Onko sulla jotain mottoa tai jotain filosofiaa, jota sä haluaisit heittää meidän yleisölle? Ei. Ei. Selvä. Ei. Joulumuori. Joo. Kiitoksia paljon. Ja toivotetaan, voitte mennä. Kiitos. Hemaiseva seksikäs pörröpää. Toivotetaan tervetulleeksi seuraavaksi Tubecon hahmokilpailija numero 4. Ja kuka sieltä tulee? Vai joku, ja mä teen kaikkien hommat. Anteeksi? On joku, ja mä teen kaikkien hommat. All right. Mitäs hommia sä oot viime aikoina tehnyt? Nyt mä aloitin vlogaamisen. Mä en kyllä tiedä, onks tää päällä? Voiks joku kertoa, onks tää kamera päällä? Mistä menee päälle? Okei, ihan sama. Mut tietysti kun kaikki sanoo, että voiks joku tehdä tän, niin mä oon se joku. Ymmärrän. No kenes hommia? Haluisit sä tehdä mun hommia joskus? Mitä sä tarttis tehdä, mitä jokun täytyy tehdä? No, joku voi siivota mun kämpän. Okei. ja joku vois myös kasvattaa mulle tukan. Okei. Okay. Sä pystyt siihenkin. No, mä katson, joku hoitaa. Okei. Okay. Joku vois nukkuu enemmän öisin mun puolesta. Ai sun puolesta, kun mä en nuku itekään, kato, kun joku ei kerkeä. All right. Mahtavaa. Mistä sä tuut? Missä sä asut? En mä tiedä. Mä asun pellolla. Siellä missä joku muukin. Siellä missä joku haluaisi asua. Nimenomaan. Joku voisi kyllä asua Havaijillakin. Siellä itse asiassa asuu joku. Niin. Ehkä mulla on kaimoja. Oot sä joku onolle sukua? Ehkä. Se on joko on siis... Meni yli. Joo. Nuorta yleisöä. Beatles, you know. Okei. Okay. Vanhemmat tietää. Hei, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia, joku mies. Loistavaa. No niin, sitten viimeistä, mutta ei vähäisintä, ehkä viedään. Toivotetaan tervetulleeksi lavalle Tubecon haamo, kilpailija numero 5. Oikein hyvää päivää kaikille. Moi. Moi. Meikäläinen on Ronnie Back, ei vaan Ronnie Book. Ja tervetuloa katsomaan Romy Book Showta. No niin, siinä tuli ne tärkeimmät. mistä sun show koostuu? Lähinnä uutisista just säästä ja näin. Sää on tärkein. Entäs mä? Niin, sää just. Riku Doing Stuff. Paras kanava. Ikinä. Jos mä puhuisin suomeen, niin silloin enemmän follaajia. Mulle kerrotaan. Niin. Onko sulla jotain filosofiaa, elämän filosofiaa tai mottoa, jota sä haluaisit jakaa yleisölle? No toi... Monen toi. Sä pistit aika pahan nyt. Mutta uutiset ovat parhaita. Ja olaat mut. Mitä? Hashtag pumpeis. No. Tunne pois täältä näin. Lähdetään mene. Mitä sä sanoit? Pumpeis vai? Tuu nyt siitä. Sä nolaat mut aina. Romy Book Show. Hyvät naiset ja herrat. Romy Book. No niin. Sitten seuraa kilpailun voittajan julistaminen. Se tapahtuu teidän toimesta. Otetaan vielä Raikuvin aplodeen sisään. Kaikki kilpailijat.
Tervetuloa! Tulukee ihan rohkeasti. Ei nämä purekkuille, ne on hirveän kaukana. Tuossa on tommonen aita vielä välissä. No niin. Eli täällä oli Meemi. Moi. Ja joku mies. Moro. Book. Robi Book. Ja joulumuori löytyy. Moi. Ja kakka ilta. Kakka ilta moi! Mä olisin aina halunnut tehdä ton hahmon. Maikkarin prime timeen, mutta sä teit sen nyt sit täällä. Elisan striimiin. Okei. Okay. Että tiedät sitten niin. No niin, mutta hei. Otetaan sitten huutoäänestys. Kenen mielestä tämän kisan voitti kakkailta? Kenen mielestä tämän kisan voitti joulumuori? Kenen mielestä tämän kisan voitti joku mies? Se on mun, älä koske siihen. Ja kenen mielestä tämän kisan voitti Meemi? Mä oon yksi iso Meemi. Kenen mielestä tämän voitti toi Ronny Book? Hyvät naiset ja herrat, vuoden Tubecon hahmon voittaja, Ronny Book! No niin, miltä nyt tuntuu? Ja huikea fiilis. Loistavaa. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille rohkeille tubettajille ja osallistujille. Tämä oli tässä. Follatkaa Riku Doing Stuffia, follatkaa Ronny Bookia, kakkailtaa joulun. Teidän pitää muuten perustaa omat YouTube-kanavat näille myös. Kiitoksia. Ja pitäkää hauskaa. Olkaa turvassa. Hei!